Hei, hyvää iltaa, tai aamua, tai päivää, mitä onkaan. Tervetuloa katselemaan hyvin informatiivista videota rekkasimulaattorista. Mennäänpä sisällä, että mä kuulen taas ajatuksenikin. Ulkona tuo moottori mörisee, niin tuplakärryt nimittäin. Tätä täytyy odottaa vähän, munkin, että tää on oikea aika tehdä tää video, koska mä en ole mikään ekspertti noiden kanssa. Ja lähinnä nyt se, että paljonko ihmiset oikeasti tietää niistä, tai siis paljonko tarvii opettaa. Tai paljonko semmoista hyvä tietää infoa. Joo, hyvä tietää infoa on jonkun verran, mitä harva tietää. Ja sitten on sit ihan vaan ylipäätään ajamiset. Ne, jotka osaa, niin ne osaa, ja sitten loput, niin niillä on aika pahasti hakusessa toi ajaminen. Mutta tässä videossa niin perehdytään jonkin verran, ja sitten jokainen voi omalla ajallaan, omalla simulaattorillaan, kelle sellainen on, niin harjoitella. Mutta, ihan ensimmäisenä, ennen kuin haen mistään semmoista kärryä, niin katson, että mun vetoautossa on tällainen ominaisuus. Nimittäin nouseva taka-akseli. Tarkoittaa sitä, että toi vetopöytä on vetoakselin, eli takimmaisen maassa olevan akselin takapuolella. Ja liikkuu sivusuunnassa vastakkaiseen suuntaan, kuin mihin toi auton etupää. Vähän ketteröittää tätä liikkumista sekä eteenpäin ajattaessa että sitten peruutettaessa. Kannattaa olla. Lyhyempi auto on myös, eli tää nyt on tää Scanian pidempi akseliväli. Mutta ei sekään mahdoton ole. Lyhyempi auto on sitten taas ketterämpi, mutta toisaalta se kerkee tekemään enemmän virheitä, mitä nopeammin se kääntyy puolelta toiselle. Mutta mä oon todennut tän ihan toimivaksi. Niin kuin se oli se kyllä se lyhyempikin, mutta mulla sattuu olemaan tällainen. Jokainen menkö sillä, mitä on tavallinen kaksakselinen, toimii kutakuinkin ihan yhtä hyvin. Tai edosta kiinni, ja sitten kun osaa, niin sitä osaa peruuttaa jotakuinkin millä vaan. Mutta kärryjen hakeminen. Mistä sitä nyt sitten löytyy? No ulkoisista sopimuksista. Mulla on rahdituspaino ja nuoli alaspäin tossa. Tai cargo weight, jos on englanniksi. Pitäisi tulla etusivulle, tai ensimmäiselle sivulle, tai viimeistään toiselle, tai kolmannelle. Ei näy tuplakärry. Tuossa kuvassa se näkyy, että siinä on toinen kärry perässä. Refresh, tai ehkä päivitä. Otan pari kertaa. Ei näytä edes muuttumaan. No joo. Todennäköisesti sitten ei ole saatavilla. No sitten käytetään katsomassa. Jaha. Ei näy mitään. Pikku hetki korjataan asia. Noin. Nyt täällä näkyy. Valitsen kaupungin, jossa on. Maagisesti siirryin Väksiöstä Göteborgiin. Mutta voilà. Siellä meillä on yksi tuplakärry. Mutta jos siellä ei olisi, niin näytänpä nyt, että kuinka sitä saisi sellaisen tehtyä. Tänne täytyy painaa mieleen. Kolme ensimmäistä kärryä. Siinä on pressukapeli. Näkyy tuossa alallisessa noita solkia, millä tuo pressu on kiristetty pystysuunnassa. Sitten on mikä tämä nyt? Schwarzmüller-kärry. No, kuitenkin erilainen kärry. Tätä ei vissiin kaikille edes ole. Mutta semmoisen pystys joissakin joskus muuttaa. Sitten on tuommoinen toisenlainen pressukapeli. Tai mikä mahtaa olla. Siinä näkyy laitaa vähän. Ja sitten onko täällä muita muun tyyppisiä. Ihan tavallinen kaappikärry tuossa muun muassa. Niin niitä pystyy mahdollisesti muuttamaan. Jos siinä on toi jäähdytetty kaappi, eli siinä on tuommoinen ilmastointikone tuossa etupäässä tai pakastin, niin sitä ei pysty, eikä pysty myöskään minkään sortin säiliöitä, lavetteja, avolavoja, kontteja. Olisi niitä muun tyyppisiä. Ei kai. No kuitenkin, mutta nyt meillä on tommonen, niin se on varmistettu ainakin tuplakärryn saanti. Mutta mä käyn sen näyttämässä siellä, että kuinka tommonen sitten muutetaan. Jos se nyt ei sattuisi olemaan tuplakärry, vaan joku noista luettelemista, niin kärrytyypeistä. No niin, puuduttavan pitkän ajomatkan jälkeen saavumme Polaris Linesin pihaan. Ja tänne kärrykin näkyy siellä. Pysäköidään siihen. Näen tässä tuonne kuljetustehtäviin, eli Freight Market. Ja nyt se näkyy siinä tuplakärrynä jo. Mutta jos näin ei olisi, jos olisi vaikka tämä tästä näin, niin painaisin ratasta tässä kohtaa. Ja täällä nyt ei pysty valitsemaan, mikä on hyvin todennäköinen tilanne, mutta
Jos tässä olisi vaikka ollut ihan tämmöinen samanlainen kärry. Näin. Jos olisi tuommoinen normaali kärry, niin painaisin ratasta, huomaisin, että ahaa, täällä on kaksi sivua, että jos se ensimmäisellä sivulla on, niin toisella sivulla saattaa olla. Niin tässä on silloin tuplakärry. Valitsen tuosta, painan confirm tai varmista tai valitse tai jotain sinne päin, mitä sinä nyt sitten suomeksi lukeekaan. Ja sitten painan vasta, että ota työ. Näin. Ja nyt mulla on tuplakärry tossa. Ihan vaan odottamassa kiinnittämistä. Että otetaan se kyytiin ja katsotaan sitten jostain joku hyvä paikka harjoitella. Tai vaikka parikin hyvää paikkaa harjoitella, koska niitä kyllä riittää täällä. Jonkun verran. Noin. Vilkukki pelaa. Elikkä eteenpäin mä näen, että ei oo niin hirveän vaikeeta. Oikeastaan mä pistän telin alas tässä kohtaa, että ei keuli niin paljon. Oikeastaan mä menen tuohon satamaan kökkimään. Pienellä vaihtelulla liikkeelle, noin. Ja sen jälkeen tutkitaan vähän karttaa. Mahtaisinko mä pystyn ajaa tonne? Mahdollisesti, koitetaan tosta välistä. Kyllä. Noin, täällä mä oon varmaan kohtalaisesti pois tieltä. Elikkä mä olin Göteborgissa, tässä on lähellä parikin. Tuolla on Sag et Tre. Se on hyvä piha. Ilmeisesti samanlainen kuin täällä oli jossain Björkin piha, muun muassa tuolla. Ja onko niitä nyt sitten muuallakin? On niitä, että Sag et Tre on tuolla Oslon lähellä. Sitten on. Ja muistinko väärin, on nyt pakko nyt olla muuallakin. Mä oon melko varma, että niitä on muuallakin. No, kyllä tänne löydätte sitten, kun lähdette etsimään. Sitten on konttisatamat. Esbjergissä muun muassa. Sitten on Oslossa tuolla. Ne ei ole non-collision alueita, että siellä pitää varoa muuta liikennettä jonkun verran. Stavangerissa ei täällä olla. Ei. Ei. Ja sitten nämä maatalouspihat, eli ei tuo vaan Aria. Ja sitten Milsas täällä sitten on se toinen. Tuonne semmonen vihreä logo. Agronur tuolla. Nääkö nähän kohtuu hyviä pihoja harjoitella peruuttamista sun muita tiukkoja käännöksiä, mutta mennään nyt ihan vaan demonstraation vuoksi tonne Sag et Treen pihaan. Sitten mä otan sitä hieman screenshotteja ja piirtelenkin niihin päälle jotain jänniä viivoja, että mahdollisesti ymmärrättekin jotain näitten kääntymisistä sun muista, mutta. Sinne täytyy ajaa, koska mä en voi teleportata, koska mä oon monin pelissä. Koska yksin peli on tylsää. Sag et Treen pihaan. Kaikissa niissä ei ole näin hienoa tätä etupihaa tai mikäli osa mahtaa ollakaan, mutta tuossa kun kohta lennän vähän ympärinsä tässä, niin huomataan, että täällä on oikein paljon hyviä välejä mistä ajaa sekä eteenpäin että taaksepäin. Tässä kohtaa pitää tarkistaa, onko tuolla kärry. Kyllä siellä on kärry. Voin demonstroida.
miksi on tärkeää ajaa niin kuin näillä kuuluu ajaa. Tai kuinka nyt ylipäätänsä pääsee eteenpäin. Otetaan peilit piiloon ja sitten käydään lentämässä. Elikkä tämän näköinen piha. Ympäri pääsee vaikka ja mistä. Mutta noin. Joo, yksinkertainen oppitunti siitä, kuinka kärryt käyttäytyy kulmassa. Monelle varmaan ihan peruskauraa, mutta siltä varata, että joku ei hoksaa. Tai vaikka uusi koko pelille. Tai vaikka osaa ajaa puolikkaillakaan. Niin hyvä homma. Kuvitellaan, että toi tummempi laata tossa. Tai tuo erivärinen betoni. On vaikka talon seinä. Ja tää tavallisempi harmaa, missä mä nyt oon. Niin se on ihan tavallista asfalttia. Ja mä olen kääntymässä tosta noin. Henkilöautolla voisin kääntää tästä näin nurkan ympäri. Menisi ihan nätisti. Mutta nyt kun kuten tästä huomataan, niin kärryt oikaisee aika paljon. Mä pysähdyn siihen kohtaan, kun tosin on suurin oikaisu tällä kohtaa. Noin. Nyt huomataan, se on yli kärryn leveyden verran. Melkein kaksi kärryn leveyttä sisäkurvissa toi takimmainen kärry. Eli mun täytyy kiertää jo millään edestäpäin, koska risteyksen jättämissäännöt on toissijaisia ryhmittäytymissääntöihin nähden. Tai joku semmonen hieno selitys siinä oli, mutta kuitenkin tullaan risteykseen tai ennen käännöstä ei tehdä mitään ihmeellistä, mutta sitten vasta kun ollaan käännöksessä tai sen jälkeen, niin sit voidaan sen jälkeen ajaa vähän poikkeuksellisesti yhdistelmän koosta riippuen, tai no siitä johtuen demonstroin. Sama paikka. Tavoitteeni tällä kertaa on olla kiertämättä tuohon kuviteltua taloa päin. Eli tässä missä mä viimeksi lähdin kääntämään, ajankin vielä suoraan. Tähän suoraan aika pitkään. Okei, mä voisin ottaa tellin ylös ja vaan helpottaakseni. Todennäköisesti ei tule onnistumaan tästä, koska tää on sen verran tiukka käännös muutenkin, mutta käännän aika lailla viime hetkellä ja pysyn täällä ulkoreunassa. Täällä näin, katson kärryn etukulmaa. Ja sitten kun käännöksen ohi, nyt mä palaan tähän reunaan, missä mun pitikin olla. Aika hyvin se meni. Pysähdyn taas samaan kohtaan. Nyt mun kärry ei oikeastaan oikaise. Elikkä ton verran olisi tarvinnut ottaa tällä puolella vasemmalle, että oltais päästy yli, koska edestä mä nyt otettiin tilakäyttöön niin hyvin kuin vaan voitiin. Ehkä siellä olisi ollut sentti tai kaksi, mutta ei mitään järjettömiä. Elikkä tolla tavalla, eli käännetään paljon myöhemmin, niin saadaan tätä oikaisua eliminoitua. Tietysti nyt täytyy ottaa huomioon, että jos tässä olisi kaksikaistainen tie, ja täältä tulisi vastaan porukkaa näin, niin mennään niiden edestä. Elikkä vaikka käännettäisiin oikein, niin täytyy huomioida, että kummastakaan suunnasta ei saa tulla ketään silloin. Tai jos tulee, niin hiljaa ja kaukana. Tai hiljaa tai kaukana. Et silleen. Sama suunta oikealle, eikö hetkinen, no niin. Vasemmalle ei ole niin vaikea kääntyä, paitsi tietenkin jos on oikein tiukka risteys, niin silloin täytyy vaan huomioida, että se kärry kiertää vastaan tulijoiden kaistalla. Mutta silloinkin voidaan mennä suoraan vähän pidempään ja kääntää vähän myöhemmin. Toinen demonstraatio jatkuu tästä aika sujuvasti. On nyt tuo teli ylhäällä. Ja no itse asiassa mä näytän ensin yläkautta. Ajattelin kiertää tästä näin. Tulla tästä takaisin. Ja ongelma käännös on tää toinen käännös tässä, missä meillä on kärry tuossa siinä kurvissa. Täysin tehtävissä, mutta jos mä ajelen siihen huolettomasti. Vähän miten sattuu tästä vaan keskeltä. Ensimmäinen käännös vielä meneekin ehkä. Tosta noin. Noin ja sitten toinen. Niin tässä kohtaa huomataan, että ypsistä ei tuu menemään. Toinen kärry justiin ehkä menisi tosta, mutta ensimmäinen kärry, toi puolikas, mutta sitten tää vasikka täällä perässä, eli tää keskiakseli kärry, niin oikaisee vielä vähän enemmän, niin se ottaa ton toisen kärryn tosta sivusta mukaansa aika lailla varmasti, ellei sitten vaan tökkää siihen. Niin tämähän on semmonen yksinkertainen ratkaisu, täytyy kiertää tää
ottaa uudestaan tää mun demonstraationi. Peruutetaan siihen. Ja sit lähtee uudestaan tähän tilanteeseen. Tietään, että mennään tommoseen paikkaan. Tietysti tällä ei muuten ajalla, että jos on hyvin tilaa, niin silloin otetaan mahdollisimman loivia käännöksiä. Koska kuluttaa renkaita paljon vähemmän, kun tuolla on kolme jäykkää akselia peräkkäin, niin aina kun käännetään jyrkkiä käännöksiä, niin hän käytännössä kääntyy paikallaan. Tai no, liukuu sivuttaan, että sitten ne kääntyy paikallaan, jos mennään niin tiukka käännös kuin vaan voidaan. Tai liikkuu jopa takaperin. Mutta kuitenkin, niin kuin nyt huomaatte, mä oon tällä vasemmassa reunassa. Eli otan tilan haltuun kokonaan. Kierrän niin ulkokartasta kuin vaan pystyn. Täällä ei ole muuta liikennettä, niin ei haittaa. Tässä kohtaa pitää tietysti katsoa, että toi kärryn kulma, joka kurukkaa tosta, niin ei osu mihinkään, kun mennään eteenpäin. Et sitä silmällä pitää muun muassa tässä, kun mennään tänne aidan viereen. Nyt ollaan aika lähellä, mutta jos mä jatkaisin ihan tällä vieressä, niin toi kärryn kulma osuisi sinne. Eli tässä kohtaa täytyy jättäytyä vähän irti. Ja sitten palata taas tonne. Ja tietysti jos mä oon kovin pitkään tälle aidan vieressä ja sitten lähden kääntämään oikealle, niin kuin vaikka nyt, tai olisin kovin lähellä, niin täytyy huomata, että auton takakulma, koska se on akseli ylhäällä, se siirtyy tonne aitaan päin. Toiseksi kun mä lähden kääntämään vielä pidemmälle, laitan tän tänne väliin. Lentokameralla. Niin tän ensimmäisen kärryn takakulma on myös aika lähellä, koska se kääntyy todennäköisesti ton keskimmäisen akselin ympäri. Riippuu vähän pidosta ja siitä, että onko siellä akseli ylhäällä. Ja sitten tosin ei sitä akselia saa ylös. Se on se ensimmäinen akseli noista kolmesta, joka nousi. Mutta toi perä liikkuu sivuttain, tai perän ylitys liikkuu sivuttain siellä jonkin verran. Tampereen kaupunkilinkiteen bussissa on muun muassa semmoisia tarvoja, jotka varoittaa tästä, mutta täällä pätee ihan sama ilmiö. Vaikka mä olen kärrynyt nyt huomattavasti täällä ulompana. Aikaisemmin se oli about tässä kohti. Niin katsotaan kuinka tää nyt tästä menee. Otetaan joku tämmönen tarkkailupiste. Nyt mun täytyy varoa ton ensimmäisen kärryn etukulmaa. Se on muistaakseni näkymätön seinäkö tuossa kohtaa, mutta nyt mä kierrän heti tänne vasempaan reunaan takaisin. Ja pysyn vasemmassa reunassa, kunnes mä näen, että tää takimmainen kärry tulee nätisti ton kulman ympäri. Ja niin kuin näkyy, niin siihen jää nyt ihan vähän tilaa. Mutta tarpeeksi. Ei oo lähelläkään, että osuisi. Niin nyt mä voisin palata takaisin tonne oikeeseen reunaan tai omalle kaistalleni. Ja jatkaa ajamista normaalisti. Et silleen. Toivottavasti vähän valkeni, mitä tarkoittaa tilan haltuunotto ja ulkokaarteesta kiertäminen. Käytännössä vaan varotaan sitä, että toi peräkärry ei oikaisisi minkään läpi. Harjoittajana vaan selviää. Tietysti jos peräkkäiset käännökset, niin siinä on nyt jossain, niin siinä voi tulla vähän tiukkaa, että jos ensin täytyy varoa vaikka oikealle menevää kulmaa, niin kuin tossa olisi noi tukit. Ajan vähän niitten ohi ja sit vasta käännän. Näin. Nyt mun täytyy taas, ja olisin jatkamassa vasemmaan, että täytyy mennä taas toiseen suuntaan vähän liian pitkälle. Ja kääntää vasta sitten. Tästä tulee aika kulmikasta ajamista. Takimmainen kärry tosin kiertäisi hyvin, vaikka tässä nyt olisi tuo sininen mökki vähän pidempikin. Tai tää kirjava mökki, niin oikein minkään värinen on. Mutta olemme selvinneet takapihalle. Täällä on hyvin tilaa perehtyä seuraavan aiheeseen. Nimittäin takaperin ajamiseen. Ja lähtötilanne, mistä suosittelen lähtemään, niin on jotakuinkin tällainen. Täytyy vähän siirtää volumea alaspäin, että mä kuulen omat ajatukseni. Mutta tästä nyt aika hyvin näkee. Zoomaan varmaan editissä vähän, että näkyy, jos joku katsoo vaikka pienemmällä ruudulla. Että nämä kärryt on aika pitkälti samassa linjassa keskenässä. Noista äärivaloista on ihan hyvä katsoa. Pimeällä näkyy semmoisena valkoisena pisteenä. Toiseksi mä näen molempien kärryjen seinän. Jos katsotaan ulkoa päin, niin no, aika hyvin suorassa. Se pikkusen ehkä vasemmalle takimmainen kärry tuohon etumaiseen nähden. Mutta kuitenkin melko suora pötkylä. Akseli on ylhäällä. Ja lähdetään peruuttaa suoraan taaksepäin. Ja mä nyt jätän näkymän tähän kohtaan. Sen pitää vaan seurata peiliä. Mut ihan sen takia, että ne, joilla ei rattia ole, tai vaikka olisikin ratti, niin näkee, että paljonko ratiliikettä oikeasti tarvitaan tähän. Pakki silmään, otan pienen pakin. Ja ihan vaan tyhjäkäynti. Noin. Jalkoja ei ole millään polkimilla.
mennä ihan vaan tyhjäkäynnillä. Ja koska tää vehi oli aika suorassa, niin tää nyt lähti tulemaan aika hyvin suoraan taaksepäin. Ei varsinaisesti tarvi korjata mihinkään suuntaan. Jos toi muuten kasa ei oo mikään kasa. Elikkä mä voisin periaatteessa jatkaa peruuttamista ton ensimmäisen kärryn mukaan. Kunnes jommasta kummasta peilistä näkyy sitä takimmasta kärryä liikaa. Ja nyt jos mä en aivan väärin näe, niin se on vähän tuolla oikealla puolella. Tarkistan asian, kyllä. On kääntymässä jonkun verran oikealle puolelle. Jos mä haluan sitä sen takaisin tähän linjaan. Tai takaisin osoittamaan suoraan taaksepäin, ettei se nyt käänny enempää ainakaan. Vaikka se nyt olisikin ihan hyväksyttävä suunta. Itse asiassa nyt menee vaikeamman kautta, kun se on tolle puolelle. Luodaan tilanne, jossa se on kääntyneenä toiselle puolelle. Kas näin. Nyt se mitä näkyy vasemmasta peilistä liikaa. Hypoteettinen tilanne. Tai itse asiassa aika todennäköinenkin tilanne, mikä tulee käymään monta kertaa, kun näitä peruuttelee. Mutta tässä tapauksessa täysin lavastettu. Kuinka saadaan tuo suoristettua? No. Jos sen haluaa vaikeasti ajatella, niin jotta tämän kärryn perä kääntyisi vasemmalle, tai auton suunnassa oikealle, täytyy etupäätä kääntää vasemmalle, jolloin etumaisen kärryn perä pitää saada vasemmalle, jolloin etumaisen kärryn etupäätä pitää saada oikealle. Jotta saadaan etupäisen kärryn etupäätä oikealle, pitää auton hyttiä saada vasemmalle. Käytännössä käännä hyttiä samalle puolelle, kuin mistä toi takimainen kärry kurkistaa. Ja ratin liikkeen se tarkoittaa vastakkaista. Eli jos mä haluaisin kääntää hyttiä vasemmalle taaksepäin mentäessä, niin tarkoittaa sitä, että rengas kääntyy oikealle. Eli se tuo sitä hyttiä tältä vasemmalle. Ja nyt ei tarvii ihan hirveästi. Mulla on ratissa nyt puolisen kierrosta. Joo, nyt toi suorassa puolikierrosta mä käänsin, niin se tuli tähän asentoon. Nyt mä voin taas suoristaa, että itse asiassa kääntää vähän jo toiseen suuntaan. Sanoinko mä äsken vasemmalle? Käänsin rattia äsken oikealle. Kuitenkin käännän nyt vähän vastakkaiseen suuntaan jo. Ihan vaan, että auto menee siistillä kaarella. Ja pakkia. Ja tässä täytyy vähän arvioida, koska toi takimainen kärryhän näkyy edelleen. Mutta näiden kärryjen välinen kulma on jo aika lailla nolla. Niin kuin näkyy. Nyt ihan pieni, mutta se tässä ehkä kerkee korjautua. Nyt mä voin kääntää lisää tätä vasemmalle. Vaikka sitten tommosen puolikierrosta lisää tai sinne päin. Havainnollistava kuva, renkaat on nyt tommosessa asennossa. Elikkä nyt kun mä tästä pakitan vielä lisää ja kääntää tän auton tohon pötkylän jatkuksi. Näin, ja nyt kun se on siinä suorassa, niin käännän renkaat takaisin suoraan ja jatkan peruuttamista suoraan. Nyt tuo toinen takimmainen kärry tekee saman tempun, mutta toiselle puolelle. Käytän sitten tämmösen pienen liikkeen, jatkan hetken aikaa ja sitten saman toiseen suuntaan. Ja se on korjattu. Ehkä tarvii tehdä toisen kerran. Ehkä mä teen sen vähän nopeammin. Ja taas ollaan suorassa. Se kääntyy tonne suuntaan. Hyttiä sille puolelle. Hetkeksi. Ja sitten takaisin. Noin. Ja ratti ei missään kohtaa kääntynyt silleen, että renkaat olisi ollut aivan poikittain. Tai auto olisi ollut esimerkiksi tämmöisessä asennossa. Koska jos auto on tämmöisessä asennossa, niin tästä sitä ei taaksepäin menemällä enää pelasta mikään. Mä voin koittaa kaikkeni kääntää ratin tonne. Ottaa pakin silmää. Tässä kestää puoli ikuisuutta ennen kuin mä saan auton tälle samalle puolelle, kun toi takimmainen kärry. Ja tässä kohtaa takimmainen kärry on jo yli 90 astetta ja sillä on todennäköisesti aisa paskana. Ei tietenkään pelissä, mutta oikeesti jos ajais, niin ois. Elikkä tässä kohtaa, nyt kun mä tulin taaksepäin, ratti käännettynä kaikki oikealle. Mä voin ottaa takaisin tän liikkeen ajamalla eteenpäin. Kääntämättä rattia sen kummemmin, eli jätän sen käännettynä kaikki oikealle. Jätän sen tonne. Ja sitten tulinko mä sitten näin. Nyt ollaan tässä kuitenkin suorassa. Eli jos jotain menee peruuttaessa pieleen, sanotaan vaikka, että tässä lavastetaan taas joku tilanne tänne. Lähden tosta. Lähden peruuttamaan ja mulla on kärry karkaamassa tuolla takana oikealle puolelle.
Ja mä lähden korjaamaan sitä. Ja mä korjaankin sitä väärin. Mä siirränkin hytien tonne. Oho! Tai sanotaan vaikka... Otetaan sitä mun lavastus uudestaan. Tosta kohtaa. Lähden korjaamaan sitä. Oho! Ei tullut, ei ollutkaan semmoinen... No niin, mä sammutinkin sen. Ei ollutkaan semmoinen tulos kuin mitä odotin. Niin en koske enää mihinkään, vaihan vaan vaihteen ykköselle. Otan samat eteenpäin, kääntämättä renkaita enää minnekään muualle. Kun mä oon taas suorassa, nyt mä teen sen oikean liikkeen. Eli käännänkin rattia toiseen suuntaan, sen ehkä sen puolikierrosta. Tuohon. Pieni kulma toiseen suuntaan. Nyt se on suorassa. Ja sitten kokonaan tähän eteen. Vähän ehkä yli kun meni toiselle puolelle. Ja taas eteen. Noin. Ei se oikeastaan kaipaa muuta kuin harjoittelua ja välttää sitä, että sinne tulee mitään hirveän suuria kulmia. Tietysti sitten jos ollaan tekemässä käännöksiä ahtaissa paikoissa, niin voi olla ihan pätevää käyttää isoja kulmia. Niin kuin vaikka tässä kohtaa, jos mä haluaisin kääntää tän kärryn tonne noin. Tai kääntää takimasta kärryä paikallaan. Olettaen, että se aisa nyt pystyisi tekemään tän. Mutta tässä kohtaa voisi hyödyntää tämmöstä isoa kulmaa. Sitten tässäkin taas tehdä autolle ison kulman vähän ylikin. Ja nyt taas oikasta vähän. Tietysti takimainen kärry on tuolla jumissa. Mutta mä saan tästä jo eteenpäin mentyä tänne puolelle. Mutta eipä nyt oikeastaan tarvitse tehdä lähinnä leikkimistä ja pelleilyä varten. Ja niin kuin näkyy, niin en mäkään sitä ihan täysin osannut tässä, vaikka olin lähtevinen näyttämään niin kuin vanha tekijä. Takimainen kärry osui tuonne tolppiin. Elikkä ei mennyt ihan niinku piti. Mutta semmos toi peruuttaminen tämmösellä jotakuinkin. Elikkä näillä ohjeilla, tai välttämättä vielä kukaan oppinut tästä mitään, mutta näillä ohjeilla on hyvä harjoitella. Voitais pistää äänet täysille, noin. Sekä eteenpäin ajamista että peruuttamista. Niin sitten kun ne oppii, niin ei nää sitten olekaan enää niin kovin ihmeellisiä. Noin. Ja suosittelen todella käyttämään ulkonäkymää harjoittelun. Sisänäkymästä voi sitten kokeilla välillä, mutta ulkonäkymä on semmoinen työkalu, mitä oikeassa elämässä harjoitellessa ei ole käytettävissä. Nämä auttaa hahmottamaan tätä kokonaistilannetta aika paljon paremmin. Mut sitten tietysti kun peruuttaa tästä peilistä, niin luohan se tiettyä haastetta siihen. Sillä tavalla, että nyt mä en näe, jos toi takimainen kärry menee tuolle toiselle puolelle piiloon. Noin. Eihän se nyt kovin pitkällä siellä ole. Ja toisesta peilistä mä sen kyllä näen. Ja tosta apupeilistä, mikä mulla on käytössä. Et jos mulla ei olisi sitä käytössä, nyt on. Et jos ei olisi, niin aika vaikea arvata. Nyt mä lähden sitä korjaamaan sitä näkyville. Nyt mä en näe taas mitään. Pitää hetki mennä. Arvioida, olisiko se nyt näkyvillä. On se, mutta se tuli liikaa. Sitten täytyy tehdä taas toiseen suuntaan korjausliike. Ja taas sama tilanne. Pienempi liike tällä kertaa. Noin. Niin tää on vähän tämmöstä arvuuttelua. No mitäs sitten? Kulmaperuutusta. Mä nyt on tähdännyt tän takimaisen kärryn valmiiksi ihan vahingossa silleen, että se olisi menossa aika nätisti tälle kujalle täällä. Ja sitten toi peli näkyvi. Nyt mä en aio välittää sitä, että tässä on eri väristä betonilaattaa. Saatan peruuttaa sen päältä. Mutta ideaali lähtötilanne kuitenkin on semmonen, että tää takimainen kärry valmiiksi jo osoittaa tonne. Ja kuinka sen tohon sitten sais, jos mä vaikka en olisi peruuttanut tohon. Sanotaan, että mä oon tullut tuon oikealla olevan ladon takaa. Kiertää sinne. Jos mä vaikka oon tullut täältä, niin eteenpäin jäämässä ajaessa voi tehdä koukkuja. Eli mä kierrän täältä. Ajan aika pitkältä. Teen jyrkän käännöksen. Vähän aikaa suoraan. Vaatii nyt lähinnä vaan tuntumaan siitä, kuinka nää käyttäytyy. Eikä noin paljon kierroksia ollenkaan, mutta sit mä teen toiseen suuntaan koukun. Ja näin.
ollaan jotakuinkin samassa tilanteessa. Takimmainen kärry osoittaa valmiiksi vähän sinne, minne mä sen haluan mennä. Ja menevän. Mutta ideaali tilanne. Otetaan nyt tähän hienoa grafiikkaa. En tiedä kuinka mä tän toteutan, mutta koitetaan kuitenkin. Tässä kohtaa haluan peruuttaa sen tonne oikeelle. Suoraksi mielellä. Mutta oikeastaan helpoin on peruuttaa se semmosella tasaisella kaarella, minkä mä siihen varmaankin piirrän jollakin ehkä. Noin. Ja jotta se pysyisi semmosella kaarella, niin tää kärryjen välinen kulma täytyy pysyä jotakuinkin samanlaisena koko ajan. Tai ensin sen täytyy vähän suurentua, että se aloittaa kääntymään ja kääntyy. Ja sitten kaari lähenee loppua, se täytyy suoristua sen mukaan, että meillä se täytyy alkaa menemään suoraan. Eli käytännössä tällä ratin liikkeellä ohjataan vetoautoa, ja vetoautolla ohjataan toista kärryä ihan vaan sen takia, että saataisiin tää kulma, mikä etupäässä määrittää sen, miten tää takimainen kärry kääntyy ja minnekin. Niin että saataisiin sillä kulmalla ohjattaa takimmaista kärryä. Koska jos takimainen kärry menee sinne, minne sen pitääkin, niin hyvin todennäköistä on, että kaikki muu seuraa perässä oikein nätisti. Tehdään sitä nyt sisänäkymästä, ratti on suorassa. Ei joo. Nyt se on suorassa. Niin mä nyt haluan kasvattaa kulmaa tuolle, eli mä pidän auton tuossa edessä hetken aikaa. Ja siellä on nyt mun mielestä sopivasti kulmaa, että se voisi ton mutkan ympäri mennä. Tarkistetaan. Se voisi mennä aika hyvin. Eli mä haluan pitää tuossa näiden kärryjen välissä nyt tollasen kulman. Eli sen ei tarvitsisi kääntyä enempää. Eli vähän niin kuin mennä piiloon päin, mutta ei kuitenkaan ihan. Eli mä käännän autoa tälle puolelle jonkun verran. About näin. Ei tarpeeksi, että se lähtisi takaisin päin. Mut sit mä käännän taas rattia vähän tonne mutkan suuntaan, että tää menee tämmöisellä nätillä bananilla sen ympäri. Okei, mut nyt toi kulma kasvaa. Autoa lisää tälle puolelle. Jatketaan ihan tyhjäkäynnillä. Ja nyt toinen kärry onkin jo kulman ympäri. Käydään ulkona katsomassa. No ei ihan, mutta melkein. Voitaisiin tuosta lähteä melkein menemään suoraan. Nyt täytyy sitten saada toi kärryjen välinen kulma taas pieneksi. Eli nyt mä voin ottaa autoa tälle puolelle vähän enemmän. No, sammutin. Onks mulla iso pakki vai mistä tää johtuu? Oli iso pakki. Noin. Näin. Mutta ei kuitenkaan liian isolla kulmalla. Pidän tämmösen kulman, koska nythän toi kulma lähti pienenemään. Pienenee aika hyvinkin. Mutta tässä kohtaa, kun auton ja etumaisen kärryn välissä on melko iso kulma, niin se vaatii vähän aikaa, että sen saa oikeenemaan. Eli tänne saa jättää pikkusen kulmaa, niin kuin sille nyt on. Koska se nyt sinä oikeenee samalla, kun mä oikeasin tämän etumaisen kulman täältä. Elikkä kaikki vasemmalle tässä kohtaa, että mä saan tämän oikaistua. Oikaisen vähän nopeammin, kun tarvitti. Löysään vähän. Ja sitten taas kiristän. Nyt ollaan aika pitkälti suorana. Itse asiassa taisi mennä vähän ylikin. Mä otan vähän toiselle puolelle. Niin kuin äsken suoraan missä sopittiin. Ja taas tälleen. Tänne näin. Nyt ollaan jotakuinkin suorassa tässä. Vähän se meni lähellä tukkia, mutta meni kuitenkin. Ja nyt mä voisin taas jatkaa suoraan jäämistä. Tai hiljattain opitulla kulmaan peruuttamisen teorialla ohjailla takimmasta kärryä jonnekin, minne mä sen nyt haluan ohjata sitten. Okei. No tässä nyt vaikka seuraava kulma. Ihan täysin mahdollinen peruuttaa ton kulman ympäri. Mutta siihen on vielä vähän matkaa, eli mulla on vain tilaa valmistautua. Ja nyt tuossa takimmaisessa kärryssä ei ole valmiiksi mitään kulmaa, mikä osoittaa sen kulman ympäri. Eli mun täytyy semmonen itse tehdä sinne. Ja mä tässä en halua vielä kovin nopeasti semmoista sen saada aikaiseksi. Eli vähän taaksepäin. Ja nytten. Eli mä haluan takimaista kärryä tänne puolelle, mistä mun pää kurkistaa ulos ikkunasta. Eli se on nyt käytännössä sama kuin kun että mä haluaisin sitä pois toiselta puolelta. Eli käännän hyttiä sille toiselle puolelle, eli rattia vasemmalle. Tässä nyt käännän sitä aika reilusti, että mä saan sinne vähän kulmaa. Mutta en kovin pitkäksi aikaa. Noin. Ja sitten taas takaisin tähän ensimmäisen kärryn jatkeeksi. Nythän siellä nyt on semmonen kulma. Annan sen kasvaa tässä kohtaa vielä, koska tämä nyt on aika jyrkkä mutka. About noin, tolla se vois mennä.
Ja sitten mä lähden hallitsemaan sitä takimmasta kulmaa tällä vetoauton ja etumaisen kärryn kulmalla. Vähän lisää kulmaa sinne, loivennan tätä ja vähän vähemmän, eli jyrkennän tätä etumaista. Näin. Ja tässä nyt täytyy vaan ottaa ajatus vähän niinku seuraavalle tasolle, eli sen sijaan, että ajattelisin kumpaan suuntaan mä käännän rattia, niin mä ajattelen kumpaan suuntaan mä käännän vetoauto. Ratti kääntyy sitten vastakkaiseen suuntaan ja takaisin. Koska jos mä jätän ratin kääntyneeksi omalle kummalle suunnalle, niin jos mä nyt halusin oikaista tämän, niin mä kääntäisin rattia noin, nyt se oikeinen. Mutta nyt se oikeinen jo, mulla on ratti edelleen sinne. Elikkä virheliike takaisin. Noin. Ratti suoraksi. Niin vetoauton kulma ei enää muutu. Tai jos mä haluaisin siirtää vetoauto, niin ratti tekee edestakas liikkeen. Edestakas. Ja taas edestakas. Jos mä jättäisin ratin kääntyneeksi tonne, niin jatkaisi kääntymistensä. Elikkä pitäisi palauttaa se toiselle puolelle. Tuossa kohti vielä kerkesin, mutta sit mä teen vastaliikkeen tässä vastakkaiselle puolelle. Korkea lentosta kamaa vaatii jonkun verran totuttelua ja lukuisia harjoitustunteja. Vaati minulta, vaatii muiltakin. No ehkä joltakin ei vaadi, mutta se on sitten hyvin onnekas. Ehtäpä tuota. Onkohan tässä nyt sitten mitään muuta ihmeellistä? Yksi juttu. Vakiona monipelissä näitä ei saa pysäköityä kovin vaikeisiin paikkoihin. Mikä on harmillista, koska sitten kun näitä oppii peruuttamaan... kun näitä oppii peruuttamaan, koska jokainenhan oppii. Toisilla se kestää hieman kauemmin kuin toisilla. Aina voi pitää sormia ristissä toivoa, että itse on siinä purukassa, jolla ei kestä niin kauan oppia. Saituin ehkä olla. Niin näiden pysäköiminen on aivan lapsellisen helppoa. Ja mäpä nyt ajan tän kuljetuksen tästä loppuun asti. Jos reitti vaan menee sinne. Kyllä. Taitaa mennä minnekä se menee. Polarfiskille. Polarfisk on oikein hyvä paikka. Äläpäs runnu niitä vaihteita. Noin. Ajelais Polarfishin piha ja näytän mistä on kysymys. Havainnoikaa loivia mutkia ja kärryä, joka ei oikaise. Ihan tässä näitä ensimmäisissä. Nyt tässä tulee vasemmalle käännös. On ryhmittynyt vasempaan reunaan ihan normaalisti. Ja käännyn ihan normaalisti vasemmalle. Tässä on niin paljon asfalttia tuolla puolella, ettei sitä nyt sen kummemmin tarvii huomioida. Seuraa ihan nätisti. Sama juttu, kun mennään vähän nopeammin, niin tää seuraa hyvin nätisti perässä. Eläviiti. Punainen valo. Onneksi kartalta näkee, että ei tuu ketään toiseksi, ja nää valot ei tarvitse olla synkassa. Elikkä tämmönen pieni mutka kuin tässä, niin mä voin ajaa ihan vaikka tällä asfaltin oikealla reunalla, ja kattokaa paljonko se oikaisee. Ei paljon mitään. Siis muutaman sentti. Elikkä pikatiellä useimmat rampit sun muut, niin sinä voisin ajaa sinä yksikaistaisen rampin vasemmassa reunassa, niin kyllä sen pitäisi pysyä sillä kaistalla, ettei mene valkoisen viivan ylikään edes. Mut joo, sinne Polarfiskin pihaan. Nyt mä ryhmityin kaistan vasempaan reunaan ihan vaan sen takia, että saadaan käännyttyä tänne. Ilman, että hirveästi vieraillaan tuossa korokkeella. No ja sitten mä oon aikeessa pysäköiden nostan akselin ylös, että ollaan vähän ketterämpiä, mutta jos joku teistä, joka ei koskaan ennen tuplakärryä jäänyt tai tehnyt mitään ilkeitä temppua, niin todennäköisesti toi kättöpaikka on jossain tällä reunassa silleen, että siihen voi ajaa kohtalaisen helposti etuperin, mutta meikäläiselle se on tuossa noin. Ja siihen on aivan selkeästi peruutettava. Ei oikein voi ajaa kärryn läpi, tai ehkä joku voi. Mä en edes kokeile. Koska harvempi oikeastikaan kärryjen läpi ajelee. Mutta tässä kohtaa mä näytän, että kuinka on mahdollista, että meikäläisellä toi paikka on tossa ja jollakin muulla se on aina jossain aivan liian helpossa paikassa. Elikkä, että saatte tuon vaikeimman pysäköinnin myös noille tuplakärryille, niin navigoitti semmoisen sijaintiin kuin tämä tietokone, tiedostot, Euro Truck Simulator 2, ja täältä pitäisi löytyä semmoinen kansi kuin Profiles.
löytyy tota backup-kansiota, eli .bug-kansiota kyllä, mutta tota, jossain täällä on profiles tuolla välissä. Katsotaan muokkauspäivän mukaan. Toiseen suuntaan. No joo. Mikään näistä ei oikein muokattu tänään. Mutta tota, otetaan kuitenkin se tuolta. Ja tossa näkyy tänään muokattu profiili. Muokkauspäivä 2.3.2018. Se on tää päivä, kun mä tätä kuvaan ja tommosen kellonaikaan. Mennään sinne. Siellä on config.cfg. Avaa Notepad plussalla, jos ei teillä tämmöstä ole, niin Googlesta löytyy. Kannattaa ladata, erittäin hyvä. Ja sitten mulla ainakin tällä rivillä, hetkonen, 17 on tommonen, joo, mutta tota, sen jälkeen useat G-Simple Parking Doubles, niin sinne, siellä on todennäköisesti ykkönen, ja meikäläisellä on nolla, niin käyttää sitten monimutkaista pysäköintiä myös tuplille. Eli sinne ykkösen tilalle, se vaan ykkönen vaan pois ja sitten nolla paikalle. Noi, tuolla on tallenna-symboli tässä tota, tekstieditorissa, siitä tallenna ja sitten suljet tämän ikkunan ja pitäisi toimia. Jos ei toimi, niin tällä todennäköisesti oli peli käynnissä, kun teitte tätä operaatiota, eli tota, suosittelen sammuttamaan pelin. Olisi pitänyt sanoa se tietysti etukäteen. Mutta kai jätin verran fiksuja ottaa tätä, katsotte ensin loppuun asti, niin ennen kuin rupeatte tekemään mitään. Mutta nyt se on loppuun asti tehty. Nyt kun käynnistää peliä, niin pitäisi tuplas pystyä pysäköimään vaikeisiin paikkoihin, kuten vaikka lastauslaitureihin ja semmoisiin. Kaikilla pihoilla ei toimi, muun muassa GNT joskus pyytää pysäköimään sinne pihan vasempaan reunaan tuonne naama tavallaan se portille päin. Tai etupihalle päin. No joo. Mutta useimpiin paikkoihin saa peruuttaa hieman vaikeampiin paikkoihin kuin sen normaalit paikat, mihin vaan ajetaan etuperi. Ja näin. Nyt meillä on enää pysäköitävänä tämä kuljetus. Tämä tulee olemaan kulmaperutus vaikeammalle puolelle. Elikkä eteenpäin menemällä tuo takimainen kärry semmoiseen paikkaan, että se voi tuosta peruuttaa jotenkuten sinne ja loppu on sitten vaan taidokasta peruuttelua. Elikkä olisiko se jotakuinkin näin. Pakki silmää ja koitan sen sille muljailla. Tää vaatii paljon keskittymistä. En ole nimittäin mikään hirmuisen kokenut tässä hommassa. Täysperä kyllä voisi onnistuakin. Nyt tarvitsisi kääntää sitä aika paljon enemmän tohon suuntaan ja äkkiä ettei käänny yli. Noin. Se on sillä ruudussa. Vähän vielä kääntöistä, että tää etumainen kärry siihen vaan jatkoksi. Se takanahan oli tilaa, että saa mennä sitä vähän yli. Tässä kohtaa tarvitsen tehdä näin. Otan tänne paljon kulmaa. Nyt noitakin. No niin, ei sillä sitä ollutkaan tilaa. Tän seinässä. Halvempaa käydä katsomassa, mutta tässä kohtaa mulle peli on peli. Elikkä uusiksi. Sitten uudestaan tätä mun temppuani, elikkä poikittain, aivan poikittain, vähän yli. Elikkä nyt ollaan tämmöisessä aika epätoivoisen näköisessä asennossa, mutta joku ehkä huomaa jo jutun juonen tässä. Noin, nyt ollaan aika paljon suorempana. Pieni korjausliike tarvii tähän.
Vähän vielä, että mä sanon suoraan sinne. Äsken se olisi hyväksynyt sen. Ulkonäkymästä huomattavasti helpompaa kuin sisältä, mutta tässä kohtaa sillä nyt ei hirveästi enää väliä, kun kerran on sinne kohtuu suorassa jo. No, close enough. Excellent. Noin. Sammutetaan taas moottori siihen. Että semmoista. Toivottavasti tästä oli hyötyä ainakin jollekulle, joka haluaisi tuplakerryllä ajaa, mutta kokee taitojensa olevan riittämättömät. Niin tässä on nyt sitten eväitä harjoitteluun, jos ei mitään muuta. Että katsellaan taas muita videoita jossain kohtaa. Todennäköisesti menee taas jonkun aikaa ennen kuin tähänkin asti on mennyt. Mutta minkäs teet, kun huvin vuoksi tekee, niin silloin jos ei huvita, niin silloin ei tehdä. Ja farming simulaattori ei vieläkään oikein naposta. Että sitä tuskin tulee ihan heti ainakaan. Mä en sitä tiedä. Saattaa se vaikka innostaakin jossain kohtaa. Mutta tää nyt tuli semmonen video, että oli jotakuinkin koin aiheelliseksi tehdä ja kiinnosti tehdä ihan vaan niinku avuksi niille, joilla on harjoittelemisen tarvetta tuossa tuplakärillä ajamisessa kautta peruuttamisessa, ja netistä löytyy aika vähänlaisesti resursseja siihen. Ei niitä liikenneopettajia oikein oo, ja kaikki nekään ei oo mitenkään kovin häävejä. Tietäkään mä en oo liikenneopettaja sitten ensinkään, mutta katsotaan nyt. Pistäkää vaikka kommentti alas, jos tästä oli jotain hyötyä. Näkee sitten. Ensi kertaan. Morjens.